Hyvät kuulijat, olen Maaret Castrén ja tämä ohjelma on Podcastrén. Tarkoituksena on lisätä yhteistä ymmärrystä lainsäätäjien ja kansalaisten välillä. Ohjelmassa ei niinkään ole huippuasiantuntijoita, vaan kansalaisia, jotka kertovat meille kysymyksin, että miten laki, joka on säädetty tai jota ollaan säätämässä, vaikuttaa heidän elämäänsä. Ja tänään meillä on vieraana Kainuusta Suomen Vanhempainliiton puheenjohtaja Kati Rita, jolla on aika monta roolia, mutta ehkä tärkein rooli on se, että sinä olet pienen koululaisen äiti. Kyllä, ehdottomasti tärkein tehtävä, tärkein rooli. Kiitos kutsusta. Aivan. Ja meidän olisi tänään tarkoitus puhua siitä, että 29.4. eli viime keväänä säädettiin laki, jonka tavoitteena oli työrauha, oppimiseen, keskittymisen parantaminen koulutyössä, eli kännykät pois koulupäivän aikana. Ja tämähän tuli voimaan 1.8. eli juuri sopivasti ennen koulujen alkua. Ja nyt tätä on sitten eletty tässä muutama kuukausi ja aikanaanhan me kysyttiin aika paljonkin, muun muassa 2 luokan oppilaat oli meille kertomassa, miltä tämä laki heidän mielestään tuntuu, mutta miltä se tuntuu äidistä? No pienen lapsen äidistä erityisen hyvältä. Se, että mobiililaitteiden käyttöä on muutenkin hankala rajoittaa ja sitä ruutuaikaa tulee helposti paljon, niin jotenkin tämmöinen selkeä linjaus on oikein hyvä. No mitä sä oot mieltä näistä tavoitteista, keskittymisen parantaminen ja niin kuin elämän rauhoittaminen niin, että lapsella on mahdollisuus oikeasti oppia? Kyllä se on tosi tärkeä. Kyllähän sen toisaalta huomaa itsestäkin, että mobiililaitteella, kännykällä saa hyvin äkkiä kulutettua aikaa ilman, että tekee jotain järkevää, vaan doomscrollaa niitä kaikkea mahdollista, mitä sieltä vastaan tulee. Ja se, että jos ei aikuisen järki ja kyky riitä siihen rajoittamiseen, niin kyllä se aikuisten tehtävä on sit sitä lasten käytön rajoittamista tehdä. Tuossahan lehdissä keskusteltiin jonkun verran tämmöisestä äidistä, joka kertoo, että hänen oli vaikea 5-vuotiaalle sanoa, että kännykkä pitää laittaa pois. Niin mitä mieltä sä oot tällaisesta vanhemmuudesta? Se on läsnä jokaisen vanhemman elämässä ihan varmasti. Munkin on vaikea sanoa lapselle, että nyt on nukkumaan menoaikaa ja nyt täytyy pestä hampaat ja nyt täytyy herätä ja nyt täytyy lähteä kouluun. Että kyllähän se on, anteeksi, se, että se on ihan arkipäivää ja se, että lasten kanssa niitä rajoja täytyy asettaa ja se ei ole mitään helppoa. Ja monet lasten kanssa asiantuntijat, jotka tekevät töitä, niin sanovat, että vanhemman yksi tärkeimpiä tehtäviä on juuri saattaa lapsi semmoiseen tilanteeseen, että hän kokee sen pettymyksen, mutta hyvin turvallisessa tilassa vanhempien kanssa, jotka rakastavat häntä. Kyllä, ehdottomasti näin. No nyt me ollaan DNAlta saatu viestiä, että jopa 70% on vähentynyt niin kuin mobiilidatan siirtyminen koulujen lähettyvillä, niin miltä tämä kuulostaa? Hurjalta. Tai sanotaan, että hurjan hyvältä. Että kyllä se on tärkeä merkki siitä, että jotain on tapahtunut ja se, että se dataliikenne tapahtuu silloin ihmisten välillä ja siellä lasten omissa ajatuksissa ja mielikuvituksissa ja liikunnassa ja kavereiden kanssa olemisessa, niin se on tärkeä viesti. No onko sun lapsesi, joka nyt on siis jo koululainen, niin onko hän kommentoinut tätä kännykkäkieltoa? No ei se sen puoleen, että hänen oman elämäänsä ei vaikuta, että se on, tytär on kolmosluokalla ja siinä vaiheessa meillä, no itse asiassa nyt on kyllä älykännykkä hankittuna, mutta se on päivän aikana repussa ja meidän koulussa, hänen koulussaan niin on sääntö niin, että siellä on välitunneilla ja siirtymävaiheessa ja ruokailussa koko päivän aikana kännykät säilytyksessä. Joo. Yläkoululla sekä alakoululla, että se on yhtenäiskoulu. Joo, sitähän me pohdittiin valiokunnassa silloin, että kielletäänkö ihan koko päivän ajan vai oppituntien ajan. Ja tässä tultiin siihen johtopäätökseen, että koulut sitten itse määrittävät tämän oppituntien ulkopuolisen ajan. Ja nythän oli jopa niin, että useat koulut olivat lopettaneet jo ennen lainsäätäjän toimenpiteitä niin kännykän käytön koulutunneilla. Voin laittaa tässä nyt seuraavan hatun päähän. On myöskin luokanopettaja sitten siellä Kainuun toisessa kunnassa, niin mehän tehtiin myöskin silloin viime keväänä jo
tämmöistä kyselytutkimusta huoltajille sekä sitten oppilaille, että minkälaisiin ajatuksiin he ovat. Ja ihan yhtä lailla sieltä huoltajilta tuli toive, että koko päivän ajaksi tämä rajoitus tehtäisiin. Ja samanlainen tulos itse asiassa, nyt laitan sitten Vanhempainliitto hatun päähän, että me tehdään valtakunnallista vanhempainbarometria, joka viime toukokuussa tulokset julkaistiin, niin siellä kysyttiin tätä digilaitteiden käyttöä, niin erityisesti yläkoulun vanhemmat toivo sitä, että jonkinnäköistä rajoitusta tulisi tähän, että kyllä tämä on niin kuin vanhemmilla ollut kova toive siihen ja odotusten mukaisesti yläkouluoppilaat erityisesti oli sitä mieltä, että pitäisi saada välitunneilla käyttää sitä, mutta nyt niin kuin opettajan rooli näkökulmasta niin näyttää ihan älyttömän kivalta, kun siellä välitunnilla yläkoululaiset pelaa jalkapalloa ja ne penkit, joissa ennen istuttiin niskat kyyryssä mobiililaitteiden ääressä, niin ammottaa tyhjyyttään, että nuoretkin on sitten siellä touhuissa mukana ja juttelevat jo keskenään siellä. Joo, itse asiassa semmoista palautetta, mitä mä oon saanut, on se, että nämä oppilaat nyt vähän niin kuin peräänkuuluttaa sitä, että pitäisi sieltä koulusta löytyä nyt niitä aktiviteetteja sitten näille välitunneille. Et kun aikaisemmin se on vaan mennyt penkillä istumiseen ja puhelimen selaamiseen, niin nyt pitäisikin olla sitten niitä jalkapalloja ja ehkä jotain kiipeilyjuttuja ja muita. Joo, kyllä. Sellaista se onkin. Ja sitten ajattelen itsekin, että kyllähän se nyt on niin iso muutos tässä on lapsille ja nuorille tapahtunut, että korvaavaa toimintaa tulee niin kuin järjestää. Ajattelen ehdottomasti näin, että sitä tyhjyyttä, vaikka se tyhjä ja tylsä on tärkeää, mutta kyllä sitä niin kuin täytyy ohjata myöskin, että eihän lapset itsestään opi tällaisiakaan asioita, kun ei pitkään aikaan tarvinnut tehdä niin. Niin. Ja meillähän on myös laki, joka nyt säätää sen, että tämmöistä liikunnallista elämäntapaa pitää edistää kouluissa. Niin tähänhän on nyt varmaan sitten paremmat mahdollisuudet. Joo, selkeä suuntahan se on silloin ja jotenkin kyllä lapsi on leikkiväinen, liikkuvainen, että kyllähän se tulee niin kuin sitten sieltä automaattisesti, että sitä täytyy vaan ohjata ja tukea ja ohjata oikeaan suuntaan. Antaa välineitä ja olla tuomarina välissä sitten ja ohjaamassa sitä harjoittelua. No, miten tästä eteenpäin? Mitä muuta me voitaisiin tehdä, jotta niin kuin tämmöinen tavallaan niin kuin tekoälyn käyttö ja puhelinten käyttö, että ne olisi oikeasti vaan niin kuin semmoisia tukia ja työkaluja, mutta eivät veisi pois sitä niin kuin ajattelun ihanuutta ja sitä keskittymistä ja aivojen kehitystä? Hyvä kysymys. Tämä nyt on jotenkin, ajattelen, että opettajana nautin erityisesti siitä pedagogisesta vapaudesta, että opettaja voi toteuttaa sitä opetusta omalla tavallaan. Ja täytyy sanoa, että sen verran lintukodosta kuitenkin tulee tuolta Kainuun sydämestä, että meillä on pienet luokkakoot ja resursseja siellä toteuttaa asioita, niin se, että se opettajalla on oma mahdollisuus miettiä ja päättää. Ja jotenkin minä voisin melko hyvällä omalla tunnolla yleistä, että opettajilla on aika hyvä näkemys siitä, että se on, digi on hyvä renki, mutta huono isäntä. Ja ymmärrys myöskin siitä, että kouluissa sitä täytyy harjoitella. Ja se minä ajattelen, että on myös vanhempienkin toive myös, että koulussa ohjataan sitä ja harjoitellaan, että sitä edelleenkin on mahdollista käyttää, mutta että se on opettajan harkinnassa. Ja sitten ehkä se, että mahdollistetaan vanhempien välinen vuorovaikutus ja se koulun ja vanhempien semmoinen säännöllinen keskustelu, että vanhemmat ei jää yksin siinä ja että se koulun ja vanhempien välinen vuorovaikutus ei synny vaan silloin, kun on joku asia pielessä. Että se olisi niinku semmoista luontevaa, säännöllistä ja semmoista, niinku, että sitä tapahtuu usein eikä vaan kerran vuodessa vanhempainillassa, jonne ei välttämättä kaikki edes pääse. Mutta tämä nyt ei ole ehkä niin kuin lainsäädännöllistä asiaa, vaan sitä, että sitä siellä koulun ja kodin välisessä vuorovaikutuksessa tehtäisiin. Mutta nyt ei tälle äkkiseltään tule ainakaan mieleen se, että tämä oli nyt iso muutos. Oppimisen ja koulunkäynnin tuen lakimuutos on ollut sellainen, mikä meitä niin kuin koulussa työllistää ja siitä vanhemmatkaan ei ole vielä ihan kärryillä. Että meillä on aika paljon nyt menossa siellä sellaista, mitä täytyy vielä pureskella ja ottaa käytäntöön. Opetussuunnitelman uudistusta on väläytelty tässä, että sekin on kiinnostuksella odotellaan, että miten sen kanssa edetään. Että paljonhan siitä puhutaan, että sisällöt
määrät on suuria siellä ja tavoitteet on valtavia, että siinä on ehkä haastetta opettajilla sitten ottaa niitä haltuun tai yhdenmukaisesti toteuttaa niitä. No, mä oon puheenjohtajana opetuksia ja korkeakouluvision 2040 seurantaryhmässä ja siellä on paljon nyt puhuttu tästä lukutaidon niin kuin tavallaan vähenemisestä. Ja me kuultiin, nyt mä olin Sivistysakatemiassa muutaman päivän ja siellä kuultiin ihan tutkijan niin kuin suulta, että kuinka paljon vähemmän lapset nykyään lukevat. Ihan siis mitä tahansa, vaikka se olisi sitten joku appi, mistä sitä kirjaa luetaan tai fyysinen kirja, niin lapset lukee vähemmän. Ja lukutaitohan on ihan käsittämättömän tärkeä, jos esimerkiksi lähtee opiskelemaan. Niin miten tätä esimerkiksi äitinä voi edistää? No tämä on sellainen asia, mitä niin kuin, itse lukutaidon vankkumattomana kannattajana ja jotenkin siitä huolissaan olevana vanhempaintoimijana, äitinä, opettajana, niin kyllä minä sen kanssa kipuilen myös tosiaan äitinä. Että en tiedä, tämä on nyt ihan henkilökohtainen ajatus, näkemys siitä, että sen ruudun kanssa on tosi vaikea kilpailla siellä kotona. Et nyt jotenkin se, että oppiminen on vaikeaa ja ihminen käsittääkseni semmoisena hahmona, joka haluaa päästä asioista helpolla, niin välttelee vaikeita asioita, niin silloinhan se on selkeä juttu välttää tai pyrkiä välttämään. Ja se, että se ruudun tenho on niin voimakas, koko maailma on siinä taskussa tai sitten siinä tabletilla, niin se on helposti pureksutussa muodossa jo valmiiksi, niin se on niin vaikea kohde kilpailla, mutta en tiedä, semmoista sinnikkyyttä ja vanhempien yhtenäisyyttä siinä ehkä kaivataan, että jotenkin musta niin kuin meillä on kaikki tieto ja ymmärrys siitä, että miten tärkeää se on ja että mihin kaikkeen se vaikuttaa, että jos ei lukutaito ole hallussa tai ei sitä kehitetä, että se on jännä juttu, että se on silti niin vaikeaa. Ja nythän oli ihana artikkeli Helsingin Sanomissa koulusta, jossa kaikki opetus tapahtuu kirjojen, siis oikeasti fyysisten kirjojen avulla. Ja siellä oli siis enemmän oppilaita tulossa kuin mitä koulu pystyi vastaanottamaan. Ja nyt on neuvoloissa jaettu ilmeisesti koko valtakunnassa tämmöistä pientä lukupakettia vanhemmille, että he voi lukea pienille lapsillensa. Niin millä me saadaan ihmiset innostuun kirjoista? Nämä on tosi hyviä justiin nämä tällaiset. Itsekin sitten siellä omassa vanhempainyhdistyksessä toimiessa, niin me ollaan lahjoitettu tokaluokkalaiselle joka vuosi omat kirjat kevään päätteeksi ja sille, että näillä pienillä teoillahan sitä pyritään edistämään. Mutta sitten se ihan itse asiassa kirjaan tarttuminen, niin minä ajattelen, että se on sitten semmoinen niin kuin, ehkä se on vanhempien tehtävä sitten siellä kotona sitä sinniä vaatia siihen, että minä olen itse asiassa käyttänyt ihan puhtaasti ulkoista motivaattoria, rahaa tai pieniä palkintoja. Ei siinä auta. Siinä vaikka miten on kasvatusalan ammattilainen, niin kyllä sitten, jos ei sisäistä motivaatiota ole, niin kyllä meillä on ihan sitten rahapalkinnot tai Schleis-hankintoja tai muita, niin sitten se on ollut semmoinen millä sitten, kun minä ajattelen, että sit, kun siitä alkuun pääsee, niin sitten se jotenkin lähtee paremmin liikkeelle. Ja nythän ei ole enää vuosiin tullut semmoista, kun mun lapset oli pieniä, ne on nyt yli 30 jo, kun tuli Harry Potter, niin sehän niin kuin vähän aikaa teki sen, että kaikki luki kirjoja. Ja mun vanhin poikani innostui siis ensimmäistä kertaa lukemaan, kun hän sai 7 veljestä, Aleksis Kiven 7 veljestä käteen aika pienenä poikana. Wow. Ja sitten hän sanoi, että äiti kirjastoon, hän haluaa lukea kaikki Aleksis Kiven teokset. Että hämmästyttävä motivaatio voi löytyä hyvin erilaisista kirjoista. Joo, ja jotenkin ajattelen siitä, että ihan sieltä vauvasta saakka. Minä olen yrittänyt, ajattelen, että laitan siitä niin kuin predikan rintaani siitä, että minä olen ihan pienestä saakka vienyt tytärtä kirjastoon ja me ollaan aina lainattu kirjoja paljon ja se, että niitä on saanut käsitellä ja kokeilla ja tutkia. Ja sitten iltasatu on ollut sellainen, että niin kauan, siihenkin on tullut stoppi, että se ei enää kelpaa. Että sen kanssa kipuilen kyllä, mutta ajattelen, että sillä kaikilla niillä iltasaduilla, joita luettiin, kun hänellä ei ollut vaihtoehtoa, niin on ollut oma merkityksensä siinä niin kuin sen ajattelun ja sanavaraston kehittymisessä. Ja se on ollut kyllä tosi tärkeää. Että se on hyvä, että neuvolat tekee tätä, että se on sieltä ihan pienestä alkaen tosi tärkeää.
Ja sitten se, mikä viesti mä toivoisin tietysti äitinä ja kansanedustajana, että me saataisiin jotenkin läpi, on se, että ymmärrettäisiin, että hyvinvointiyhteiskunnan yksi niin kuin tukipilari on se, että ihmiset ovat koulutettuja ja koulutukseen on vaikea osallistua, jos ei sulla ole tarvittavia kirjoitus- ja lukutaitoja. Et siitäkin me puhuttiin siellä sivistysakatemiassa, että kun lapset ei enää niin kuin käsin kirjoita, ja sekin on vähän semmoista, että se joudut pikkusen aikaa keskittyyn ja se on niin kuin vähän pitkäjänteisempää, niin miksi näin? Miksi ei me kirjoiteta enää? Hyvä kysymys. Nyt ajattelen opettajana, jotenkin mietin sitä, että kun se on vaikeaa, niin sit sitä jotenkin tuntuu hurjalta vaatia. Mutta sitten siinä tulee hyvä muistutus itselle, että nimenomaan silloin sitä pitää vaatia, kun se on vaikeaa. Että silloin sitä pitää harjoitella ja koulussahan sen on niin kuin hyvä tehdä. Siellä sitä voidaan vaatia ja sitten tukea oppilasta, kun siitä tarvitaan. Jotenkin ajatellaan, että kädentaidot muutenkin, niin on ehkä, en tiedä, onko sitten perheillä, mihin perheet käyttää aikaa, askarrellaanko siellä tai itse en ole mikään askartelija eikä käsityöihminen, mutta mulla on onneksi sitten lapsen mummu on semmoinen, jonka kanssa sitten taiteilevat ja askartelee ja leipoo ja kaikkea, että se on pystynyt sen ulkoistamaan. Myöskin ehkä tämä perheiden verkosto, niin kuin tukiverkostot, niistähän puhutaan myöskin, että se on, perheet on tukalassa tilanteessa, kun verkostoja ei ole. Ja sitten, niin kuin säkin mainitsit tämän, että jos joku asia on niin kuin vaikea, niin sit sitä ei oikein halua tehdä. Radiossa pyörii tällä hetkellä semmoinen mainos, että mä en edes tiedä mitä mainostetaan, mutta siinä on mun mielestä hieno lause, että jos aina teet vain sen, minkä osaat, niin teet elämässäsi aika vähän. Eli tavallaan niin kun motivoidaan sitä, että niitä vaikeitakin ja hankalia asioita niin kun pitäisi tehdä, jotta sä lavennat sitä sun elämistä ja olemista. Ja mun mielestä nyt luku- ja kirjoitustaito, mitä suurimmassa määrin on tämmöisiä avuja, niin miten me kannustetaan lapsia ja heidän vanhempia, jotka tavallaan niin kun paljonhan tulee siitä, että jos sulla kotona tehdään tiettyjä asioita, niin se on luontevaa jatkaa aikuisiässä ja vaikeampi, jos niitä asioita ei ole tehty siellä kotona. Kyllä, ihan totta. Se, että perheet on hyvin erilaisissa tilanteissa, että meillä on niin monenlaisia perheitä. Ja tuosta ajattelin, kun sanoit siitä, että vaikeita asioita täytyy tehdä, niin minä itse niin kuin opettajana myyn oppilaille sen, ja vanhempien kanssa keskusteluissa puhutaan siitä, että jos se ei ole vaikeaa, niin silloin ei opi mitään. Silloin tehdään just sitä tuttua ja turvallista, ja nimenomaan sen kuuluukin olla vaikeaa, että jotenkin niitä vaikeita asioita kohti täytyy mennä. Et ehkä se on vaan semmoista niin kuin, eikö me olla evolutiivisesti semmoisia laiskoja ja mahdollisimman helpolla pyritä pärjäämään, niin tämä on varmaan myöskin niitä jälkiä siitä, että helpolla pyrittäisiin pääsemään, mutta luku- ja kirjoitustaito yhteiskuntaan sitoutumisessa yleensäkään, yhteiskunnassa pärjäämisessä niin on ihan älyttömän tärkeä. Sanotaan niin kuin vaikka parisuhteessa tai muutenkin, että niin kuin sanavaraston merkitys, että miten ihmisten kanssa ollaan, niin siinäkin tarvitaan sanoja tosi paljon ja niitä ei tule, jos ei lue ja kirjoita. Aivan. Jos palataan vielä siihen kännykkälainsäädäntöön, niin nyt on myös tullut viestejä siitä, että kun se lainsäädäntöhän tavallaan antaa mahdollisuuden sellaisille lapsille, jotka tarvitsevat kännykkää esimerkiksi terveydellisistä syistä, että he saavat pitää sitä mukana. Ja tämä on totta kai ilman muuta selvää. Mutta nyt on tullut vähän viestiä, että sitten vanhemmat hakee näitä lääkärin lausuntoja niin kuin lapsille, jotka ei vaan halua luopua siitä kännykästä, niin onko tämmöinen tullut teidän vanhempainliitoskeskusteluun tai opettajana koulussa? No mulla ei ole henkilökohtaisesti tullut vastaan. Itse asiassa tuossa meidän liiton ihmisten kanssa olinkin tänä aamuna viimeksi vielä keskustelussa siitä, että onko heidän korviin kuulunut, mutta ei ole tullut. Että jotenkin ajatellaan, tästähän uutisoitiin silloin aikaisemmin syksyllä tuossa ja minä ajattelen, että ne on yksittäisiä asioita, että niitä varmasti on ja jotenkin niihin on hirveän vaikea ottaa silleen kantaa, mutta tuossa jo aikaisemmin sanoinkin, että tämä tuli tosi nopeasti ja lapset ei ole tottunut ja maailma on ajattelen, että se on aika, sen on mahdollista olla tosi ahdistava lapsille.
ja kaikki nämä asiat yhteensä, niin voi olla, että ne on sellaisia, että maailma tuntuu tosi vaikealta ja pelottavalta, ahdistavalta paikalta. Ja sitten se, että jos se on väline, millä voi olla yhteydessä ja saada sitä helpotusta, niin nämä on ehkä semmoisia niin kuin yksittäisiä tilanteita. En voi lähteä sanomaan, että etteikö näin saisi tehdä, mutta jotenkin ajattelen, että koulu on semmoinen, tai haluan ajatella, että koulu on semmoinen turvallinen paikka harjoitella näitä asioita ja jotenkin semmoisen itsenäiseen ajattelun ja itsenäiseen toimintaan, niin siihen kyllä täytyy harjoitella, että ne äitit ja isät ei ole kuitenkaan, voi olla kauhean kauaa siellä aina silleen niin kuin heti puhelimen päässä tavoitettavissa, että kyllä tarvitaan semmoista kasvua semmoiseen omavoimaisuuteen, mutta se lapsi tarvitsee tukea siihen ja sitä täytyy tarjota koulun tai sitten terveydenhuollon, sairaanhoidon puolelta. Ja mä oon miettinyt sitä, siis mä oon saanut itse ensimmäisen kännykän 32-vuotiaana, jolloin mä niin kuin tiedän, että kouluista saa yhteyttä ilman kännyköitä ja vanhempien kanssa sä saat apua ilman, että sulla on kännykkää ja niin poispäin. Niin mikä vaikutus on sillä, että ainakin nyt alakoululaisten vanhemmathan on jo sitä sukupolvea, että heillä itsellään on ollut kännykkä koko ajan, jolloin on ollut tavallaan ihan toisenlainen maailma, niin kuin esimerkiksi sopia tapaamisia tai ottaa yhteyttä, jos on ollut joku kysymys. No en ole kyllä huomannut. Tämä olikin ihan mielenkiintoinen ajatus. En ole tullut ajatelleeksi sitä. Olet ihan oikeassa, että nyt niin kuin, nykyvanhemmat on jo sitä ikäpolvea, että se on se kännykkä ollut jo. Mutta ei se ole näkynyt. Että jotenkin, nyt kun ajattelee tätä lakimuutosta ja muuta, niin kyllä meillä tosiaan se yhteydenpito koteihin on onnistunut kouluissa, ainakin meidän koulussa tosi hyvin, että on ollut mahdollista lapsen soittaa kotiin, jos on tarvis vaatinut, että ei, kyllä ne on pystytty järjestämään, mutta en ole huomannut, että se olisi jotenkin niin kuin se vanhempien tilanne mitenkään vaikuttanut. No siis pääsääntöisestihän tähän suhtaudutaan tähän lakiin nyt erittäin myönteisesti ja lapsia myöden ollaan sitä mieltä, että on kiva, kun koulun välitunneilla esimerkiksi tehdään jotain muuta kuin räplätään kännykkää, niin onko sulla nyt jotain terveisiä äitinä, opettajana, Vanhempainliiton puheenjohtajana niille, joita tämä laki nyt sitten koskee, että mitä terveisiä tähän loppuu kaneetiksi? No ajattelen, että tämä on kuitenkin semmoinen tuore ja iso asia ja kaikki muutokset tarvii aikaa ja hyvältä näyttää tähän mennessä. Ja se, että minä ajattelen, että kun vaikka tässä on tämmöistä vaihtelua siinä, että miten niitä kännyköitä koulupäivän aikana siellä saa käyttää, että se järjestyssäännöissä koulukohtaisesti määritellään, niin se, että tänä vuonna näin ja sitten koulut tekee niitä järjestyssäännöt sekä paikalliset opetussuunnitelmathan on joustavia, dynaamisia työkaluja, että niitähän voi muokata sitten sitä mukaan, miten se näyttää tilanne vaativan. Että nyt ne koulut, joissa kännyköitä saa välituntisin käyttää, niin voi olla, että muutoksia tulee. Ja tekin ajattelen, että siihen voi vanhemmatkin vaikuttaa, vanhempainyhdistykset ja muuten, että he voi lausua omia ajatuksia ja näkemyksiä. Ja toivoisin, että vanhemmilta kysyttäisiin ja osallistettaisiin näihin koulua koskeviin päätöksiin sekä niin kuin lainsäädännön tasolla, niin kuin sitä ollaan tehtykin, mutta sitten myös erityisesti siellä paikallisella tasolla, että ne vanhemmat olisivat siinä keskustelussa mukana jo niin kuin hyvän sään aikana, eikä tosiaan silloin, kun vasta jotain asioita on pielessä. Ja näinhän valiokunnissa oli ja lausuntoja tuli kaikilta tahoilta. Ja tämähän oli siis lainsäätäjälle kiva laki, koska tästä oltiin harvinaisen yksimielisiä. Että tämä ei myöskään niin kuin puolueiden kesken aiheuttanut minkäännäköistä ristiriitaa. Että joskus tämä lainsäätäminen on ihan mukavaakin hommaa. Hyvin se on mennyt, kiitos siitä. Ja hyvät kuulijat, tähän loppuu tämänkertainen jakso. Ja uusia jaksojahan tulee joka toinen perjantai ja mielellään otamme vastaan Maaret Castrén somekanaville ehdotuksia puhujista, ehdotuksia kysymyksistä, joita tulisi esittää, ehdotuksia lakiteksteistä, joihin kaipaisitte kansalaisten mielipiteitä. Mutta tällä kertaa näkemiin ja olkaa kuulla.